Aletaan käsittelemään noita hirsiseiniä. Aletaan laittamaan niihin vähän väriä pintaan. Ei kellastu sitten. Katsotaan, että miten se oikein lähtee siihen leviämään. Siinä ei paljon vaihtoehtoja. Onko se pilalla? Onko se pilalla vai tosi pilalla? Vähän vihreä. Lopputulos on keltainen. Niin. On aika kiva aina. Kokkele sinne nyt. Joo, ei. Pilalle meni. Turpaa vie. Kuka haluaa ostaa halavalla maalipöytä? Muutama testi siihen otettiin tuolla tökötillä ja laimennettiin ja sitten tuomusta pitää ruveta siitä tekemään. Otetaan, että se kuivaa siihen, niin näkee sitten sen oikein lopullisen, mutta tuo nyt on paras tuossa, että se näkyy nuo puun syyt läpi tuolta hyvin. Ei peitä kokonaan nuo ylemmät ratkaisut tuolla, ne oli vielä niin mököttiä, että ne peitti kaikki nuo puun syyt. Nyt olisi pitkä seinä vedetty kauttaaltaan tuolla aineella ja sitten pitää syökätä tuonne päätyseinän kimppuun. Siinä on pikkupätkä vielä tuolta. Niin. Sitten olisi olkkarissa valmiita pintoja. Niitä vain menee sinne. Ai lisää tätä. Kyllä muuten menee. Tässä on ihan onttoa. Muurahaisten syömään. Jokohan jo näkyy ulos tämä. Helpompi laittaa tuo pinta sitten, kun tää on tasainen tää pohja. No se on totta. Ja aika kulluu. Niin, no se. Tunnit juoksee. Pistäpä sitten lasta heilumaan. Tuollakin on reikä. Eli tuo pikkuseinä on nyt tehty. No.
Sen saa sitten. Joo, tuo ja tämä on tähän asti. Pitää vielä tuosta alta tehdä sitten. Joo. Siitähän tuli hyvän näkö. Vähän turhan paksut ne kyllä ne saumat siinä. Niin on tuossa isot nuo. Mutta ei sille ei voi mitään. Pitäisikö se vaihtaa tuo väli siinä tuo? Tuohan onnistui niin hyvin tuo alimmainen, minkä sä teit. Niin sen Oisit tehnyt loputkin. irrottelis nuo loput tuosta nuo ja vaihtais. Tekis vähän pienemmät saumat. Tuli kyllä viimeisen päälle hienot noista hirsistä, että ne ei ne tullut liian vaaleiksi. Näkyy kuitenkin nuo puun syyt hienosti sieltä ja muutenkin kaikki nuo. Siis se puu näkyy siellä. Niin onnistui kyllä viimeisen päälle nuo. Jos joku on eri mieltä, niin voi laittaa kommentin tuonne alle, että on eri mieltä. Ja se on evästauhko. No. Kuvaa vain kauan, niin mä kerkeen syömään pizzaa. Tää oli kauan kuvalla. Onko niin nääkät? Hyvin tuo näkyy uppoava. Haetaanko lisää? Ei, kyllä täällä menee tunti nyt. Missä vaiheessa me nyt ollaan? Syömisvaiheessa, hyvässä vaiheessa. Tämä on paras vaihe tässä. Oikeastaan tämän takia viihti lähteekään. No. Siinä on seinä maalattu, se jää tuommoiseksi nyt tommonen tehosteseinä. Joo. Vähän rantuja tai tuommoinen, se on tuommoinen se maali. Se on tarkka maalata, että se ei ota joka kohdasta tasaisesti. Sinäkö olet maalannut tuon? Voitko tunnustaa? Opinnäytetyö. No. Kyllä jos ei tuolla meritillä saa maalarintoita, niin ei millään. On se nyt kauttaaltaan siinä kuitenkin maalia. Että. No on, se on nyt näitä kohtia laskettaa. Hyvä se on, joo. Osunut kuitenkin seinään. Niin justi. Ei yhtään, se oli laittanut taas tuo kaapeli. Nätti tuo hirsiseinä. On se kertakaikkinen. Kuka hion? Kuka hion? Niinkö? En tiedä. Kuka maalas? Nyt kun se ei tummus enää tuosta, niin olisi ihan jees. Ei se nyt pitäisi. On se järkyttävän mustata tuolla nurkassa, niin miten se on tumma ollut, tuo pinta. Kuinka tuo? Ei, sulla käsi jo kävi siihen. Eihän se nyt tuosta pitäisi tummaa. Niin ja sehän tummuu tasasti, jos se tummuu. Niin. Senhän voi sitten maalta valata kokonaan. Niin ei, joo. tuossa piti olla jotakin UV. Jotain paskaa. Joo. Se ei tummuisi. Lähti tulemaan seinää. Tuli sitten hirviä varjeleminen näissä. Että... Niin seinissä. Niin. Niin, mutta eihän se on pakko tehdä vain jossakin vaiheessa.
erikoinen tuo väri kyllä. Mikä tämä on? Mintuvihreä. Vai mikä tämä? En minä tiedä. Minä olen värisoki. Ja sä oot värisokia. Värisoki ja maalari. En minä ole. Mikä tämä on? Se on tuommoinen vähän erilainen kuin tuo Pohjanmaa. Niin. Se on helppo, kato näkyy, että mistä on sutinut. Joo, jos olisi sokia maalari, niin joutuisi koittamaan aina. Ihan oikeasti. Eikö ne sillä lailla tee? Niin minä olen nähnyt. Mä vain tiedän, että koittaisiko ne sillä kepillä. Vai sitten ihan varmaan paljon läpi. Nehän on muuten tuo monesti kokeillut kepillä jäätäkin. Että. Niin ne sokia maalari. Vai onko niitä sokkeita pilikkiä? Se voi olla, joo. Sehän vain suttaantuu sitä kummasta. Niin sä jätät alareunaan tommosen. Joo, tämmönen erotuskaista. Joo. Sitä ei maalata tuota alareunaa tuosta. Ei. Niin just. Se mukavasti näkyy sitten tuo Pohjanmaa. Niin just. Se jättää maalaa. Voisihan se jättää yhden pystyrannunkin, ettei maalaisi ollenkaan sitä nyt. Ainakin semmosen boardin. Ei. Sehän. Pystyy. Niin, pystyboardi. Joo. Tai muuten, raitoja muuten vaan. Joo, tuo on helpon näköistä. Se on mukavaa. Niin kuin saa suoraan seinää päästä. Niin. Oi. Ei tämä nyt niin mukavaa kuitenkin. Me vain ylitä siitä, se rasia ylite vain kylmän viileästi. Se tulee pölyä. Ei sieltä mitään tuu. Ei se ota sitä. Kokeile. Ottaa. On se vaikka miten. Niin pölyä, että yskittääkin. Ja taitaa ihan muuten yskittää, että tullaan tuota takareijasta mikä yskittää. Yskittää sieltä. Joo, 2 puolen yskittää. Pallaa tuo maali tuohon seinään. Joo. Eikä ikäihistä. Sulla ei ainakaan ole tuo pensseli, tai tuo suti ei ole kuiva. Että. Ei. Joo. Ei kuivalla saa vettä. Tökkää ne sähköjohot sinne piiloon sinne ja ne ei ahista siinä. Täpä sinä tiedät.